Ja näin nättiä on täällä Oittaan ja Pirttimäen välisellä yhdysladulla. On torstai 5. päivä tammikuuta 2023. Pakkasta noin 10 astetta. Tuonne tuuleen suuttuna metsään. Sitten olisi tuntuus kuin miinus 17, jos viime osissa olisi vielä. Vai karhu suolle, mutta mennään tänne Oittaan suuntaan. Hienon näköistä täällä mäen päällä. Thank you.
aurinko, ainoa paikka mihin oikein aurinko hetken aikaa paistaa näin. Tammikuun alkupäivinä vielä puolen päivän aikaa. Aika alhaalla.